tässä maailmassa lykkää. Mie kun rakastuin näistä kerran yhteen likkaa, jos oli vähän ihastuttavua pikka. Olhasin se naama sellaista pitkää ja kaitaa ja nenäkin on kasvanut ihan toiseen laitaan, mutta silmät silloin oli niin pienet ja viekkaat kuin siellä, eikä hän ollut päästäänkään vielä. Mie tapasin hänet kesäillalla meidän luon siinä sammakkoja silloin. Siinä hän kaietta vasten nojaa ja töllistelee haaveellisen sinne sammakkoon ja mie menin luokse ja vähän hienompaa tappaa kysyi, että onko siinä sinun vierelläsi paikka vaan. Hän sanoi, että on, tuu vaan lähemmäs minun, minä oonkin monta varttunut sinun. Sitten hän sanoi, että katsotaan nyt yhdessä, kun sammakot lempii. Eikä hän sitten enää virkatkaan mitään, vaan lopuksi hän sanoi, että kyllä tästä makkaamaan mennä pitää. Mie sanoi, että saisitko mie saattaa häntä vähän, ettei tää meidän rakkaus nyt loppuisi tähän. Hän sanoi, että joo. Myö kun pompittiin peräkkäin hei sikohakkaa, niin mie kysyi, että missä hän makkaa. Ja saisiks mie tulla kyliin hänelle silloin, kun tois nukkuu, sammakot kunnuttaa ja käet kukkuu. Hän sanoi, että tuu ja koputa siihen keskimmäiseen aittaan. Mut muistakin silloin itteis nätiksi laittaa, että äiti muori mielistyy sinua tai muuten hän ei annakaan sinun minuun. Tuli sit seuraava päivä ja siitä loppu minulla alkoi täällä syön alas. Tuntuu semmonen ääretön tuska ja hoppu. Päästä pyöri paljait alushammeet ja aita ovi. Mie aloin kantaa kasan mansettia, kouvia, kierrellä viiksiä. Niitä mie siihen aikaan käytin. Ja lopulta mie omasta mielestäni melko ihanalta näin. Ja ajattelin, että kyllä nyt pitäisi poika maittaa. No, mie meni ja koputin ensin oikein vähän. Ei kuulu mitään. Lopuksi mie huusin, että vieläks sinä tahot tätä poikaa nähdä? Arvasihan mie. Silloin työnnettiin availoveen. Mie varustaudun lähemmäksi oveen. Pani hatkui ulkopuolella naulaa ja yritin heti hypätä kaulaa. Mut voitteks arvata? Sain toppelin vastaan maskin ja kuulin äänen. Vai ilmas me leikkiin lasten? Voi Kukko Aapinen ja Almanakka. Siellä makaskin joku ruoat-akka. Vielä kun rupesin krivakkoi koipiin heittoon, niin pääsikin suurekin vetää peittoon. Ja sieltä kun minä uskalsin kattoo, niin tuli saupottiin ja tohveliin niin paljon kuin ovesta sopi. Silloin minä ajattelin, että kert minun ilettiin näin surkeasti pettää. Sen jälkeen minä en ole lempinyt ketään.